Okei, se luola on jossain tässä. Pitääkö me ottaa jo pommit esiin? Tämä on meidän ainoa chanssi muuten käyttää tää. Jep. Mihin mä heitän tän? Oh no. Heitä! Ne on silti tuolla edelleen. Toi ei tehnyt mitään, toi pommi. Farsi. Ne tulee nyt mun kimppuun. Mä luen tätä näin. Mä oon valmis kuolemaan. You wanna do this? You wanna do this? You wanna do this? Voi perkele. Skviik, skviik! Menkää helvettiin, pikku marsut, saatana. Jumalautti. Tätä menee täältä, okei. Okay. Tätä menee ennen kuin ne... Hei. Miksi ei toi toiminut? Vittu, tää on scoofed. Mitä? Okei, mä lähden pois. Pidä hyvänäs. Miksi ei toi toiminut tohon normisuuteen? Jeesus, nää juoksee täällä vieläkin nää hullut tappe... Se on mun perässä. Niin, perkele. Jeesus, tää mesta oikeesti. Tää haluu vaan tuhota, mutta okei, mä juostan nyt muualle lukemaan se kirja. Ihmeen vähän ne teki muhun damageen ne supersuudet. Okei, siinä, nyt on viimeinen kuti tässä aseessa. Mä on pakko säästää. Me ollaan nimittäin todella kusessa. Missä mä voin lukea rauhassa ton mun viestin? Totta, mulla on myös jouskari. Oot muuten aivan oikeassa. 2-0. Joo, mä käytän sen tän jälkeen. Mä en nimittäin luotta sitteeni sen kanssa. Okei, nyt me ehkä voidaan lukea se meidän viesti. Osin repetänyt veren tuohon. Virhe tulla tänne. BlackRockin johdon esiraportti oli puutteellinen. On selvää, että tämä eläin on selviytynyt joko erittäin traumaattisesta kokemuksesta tai nälkiintymisjaksosta. Koska sen saalistuskäyttäytyminen on kehittynyt näin poikkeavaksi. Suosittelen sen nukuttamista, merkitsemistä ja uudelleen sijoittamista, jotta saa uuden mahdollisuuden. BlackRock tarkoitti hyvää pyytäessä minut tänne, joten haluan tarjota jonkin toisen vaihtoehdon suden lopettamisen sijasta. Se on mahtava ja tutkimisen arvoinen olento, mikä on epätavallista, on... Din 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 din... Emme tiedä. On se ekologi käynyt tutkimassa sitä. Vieläkin se täällä vinkuu. Kannattaa häipyä, hei oikeesti. Varokaa vaaraa, täältä tulee Eetu. Tässä kaupungissa on yksi susi-sheriffi ja se on minä. Tekis mieli mennä tuolta, mutta musta tuntuu, että meidän on parempi seurata tätä tietä ja mennä kiertoreitti. Ah, tuolla on toi yksi sekopää susi taas, joo. Voi pojat, mä otin nyt vähän huonon reitin. Testissä selviytyminen. Oot sä nyt tosissas? Mä menin niin hiljaa kuin mahdollista. Tulee siksakki alas, että näistä selvii näistä alamäistä. Tietysti asiaan nyt vaikuttaa vahvasti se, että meikä poika on nyt hoardannut tuota kamaa. Ihan huolella, niin... Hei, täällä on joku parakki, let's fucking go tänne.
Täälläkin vinkuu joku susi. Täällä olisi lakkakääpää. Etumiehen hakkuvaukea. Ihanaa. Tää näyttää semmoiselta paikalta, mihin mielellään jäisi. Ruutipurkki. Joku tämmönen poimitti jostain muualtakin. Ase. I'll take it. Olin mukana ensimmäisessä tänne tuodussa vartijaporukassa. Se oli ensimmäinen työpaikka, niin olin oikeasti vielä lapsi. Yhtä vihreä kuin sen jäänpeittämän saaren puut. Mutta siksi kai siellä olinkin, luulisin. Se paikka muutti vartijoita yhtä syvällisesti kuin meidän vartioimajaan miehiä. Osa meistä tunsi myös olevansa jumissa siellä. Ja niin kuin vangitkin. Muutaman vuoden päästä tehtyäni osani, kättelin muut hyvästiksi ja lähdin. Sen jälkeen en ole Black Rockia nähnyt. Onks meillä jo 3 noita lappuja? Vuori Limpskari löytyi sieltä. Jääkö yöksi tänne? Me voitais jäädä yöksi tänne, kyllä. Romumetallia. Sillä voisi korjata tätä asetta mun mielestä tuolla romumetallilla. Mutta täällä me tarvittais semmonen workbenchi. Täällä. Eiku tossahan on semmoinen työpöytä. Pystytäänkö me tässä tekemään mitään jännää? Onko tänne tullut uusia juttuja? Käsineet. Ähine. Nuolen vartta voitais duunata. Meillä aivan, siihen tarvitaan ottaa kuivun taimeen. Okei, paukku. Siihen tarvis, meillä on tähänkin ainekset. Paukkua. Tehdäänpäs näitä paukkuja näillä ruudeilla nyt. Kierrätystölkki. Kohta saadaan uusi sellainenkin. Nuolen varsi. Aika kiva hei. Uusia juttuja. Sidettä voitais tehdä pari, mitä tarvitaan selkeästi tuohon meidän nilkkaan, joka menee kohta, kun mennään jostain alamäestä. Yksi tölkki vettä varten. En usko, että tarvii. Meillä on tuota vettä aika paljon tossa. Etsitäs vielä niitä tölkkejä, jos täällä olisi ollut. Tossa. Saadaan tehty vielä yksi pommi. Paukku. Paha, kun sillä oli se tulitikko äsken kädessä, sitten ruvettiin laittaa tätä ruutia tänne. Sitten me saadaan itse asiassa uusi tosta varmaan syömällä nyt. Vielä oli vielä yksi. Oliko täällä vielä? No onhan täällä näitä. Me saadaan tehty vaikka kuimmalta paukkuu vielä. Noin. Työpöytä. Tossa. Meillä vaikka kuin... Tarvitaan valoa. Ai nyt tähän tarvitaan valoa. Villi idea. Riittääks tää vaan? Ja täällähän olisi patejakin. Ei pysty. No niin, sitten kun tulis se päivä vielä tässä näin. Herran jumala, kauanko mun pitää venata tässä? Mä menen nyt väkisin nukkumaan, jos mä löydän mun sängyn. Kiitos. Nyt me voidaan vielä tehdä paukkuja. Oot sä tosissas? Eiks nää rellut enää tee mitään? What? Täällä on joku möksä. Miks mä otan näitä? Älä etu ota niitä. Jos selvisitte tänne asti, teillä on vielä pitkälti matkaa jäljellä, mutta tässä on vähän apuja. Etsikää nämä tarvikkeet matkalla, ne muuta apua minulta ei liikene. Tottasi kyllä onnea, mutta siitä oli nykyään liikaa jaettavaksi. Could end up being useful. Tuliko sieltä joku? Yes, uusi tavoite. Lisää sidequesteja. Kirves, meillä on jo kirves. Ei voi... Op, mikäs täältä löytyi tämmönen metsästyskivääri? Herra jumala, meillä on nyt hyvä tuuri tämän lootin kanssa. Mitä tää nyt on? Mitä tämä nyt on? Maailman hitain lataus. Kokin farmi. Täällä olisi joku kätkö. Ja tuollakin olisi joku kätkö. Ja juman kautta meidän takanakin olisi joku kätkö. Ja tuollakin olisi joku kätkö. Ehkä me ei nyt haeta niitä.
Vielä otetaan toi yksi kätkö tosta vielä. Onks tuolla toi hirvi taas? Mä oon valmis ampuus. Se olikin peura. Huhhuh, väärä hälytys. Meinas peuraparka lähtee hengestään. Tuo olisi joku ränsistynyt mökki. Pääräks me vielä katsoa tää? Vääntörauta. Ropataan se meidän huonompi pois. Meillä oli kaksi näitä nyt. Koiran koppi. Okei, mä käyn vielä ylkaset tuon. Matkalaukku. This stuff will come in handy. Kauheasti tavaraa. Tuntuu, että tää peli antaa mulle jotenkin ekstra paljon loottia nyt sinne vankilaa varten. Mä oon löytänyt ihan älyttömästi kaikkea hyvää. Vähän liiankin hyvää. Lisää avaimia. Shit. Okei, meillä on ihan liikaa muuten painoa taas yllä. Joo, johtuu varmaan tästä yhdestä hiilikimpaleesta täällä. Me ei voida pudottaa autos mitään, okei. Mä olisin katsoa, onko meillä parempia vaatteita. Tässä on kyllä jo iso riski, että mut pöllitään kaikki, kun mä menen takas sinne. Toisaalta meillä on nyt hyvä luutti, millä me voidaan myös tuhota ne. Ollaan täällä, me pitäisi löytää toi. Ne ei kuole. Virhelataus, virhelataus. Jeez. Vieläkö? Ai jumala. Squeak, squeak. Kirje. Otsikko on tahriintunut lukukelvottomaksi. Meillä on ilo ilmoittaa, että artikkelinen mustien aukkojen yhteen törmäyksi ja pimeän energian kosmologian uusi arkkitehtuuri on hyväksytty. Canadian Physics Reviewin arvioitavaksi mahdollista julkaisua varten. Otamme yhteyttä, mikäli julkaisuprosessi yhteydessä ilmenee ongelmia. Betonkova. Stonk. Stonkova. Joo, mun ampuminen on kehittynyt, vaikka itse sanoinkin. I'm proud of myself. Okei, missä se yksi typerä kätkö on? Näemme jo vankilan. Emme näe vankilaa. Kuvittelen vain. Toinen aurinkolippa taisi jäädä kattomatta. Musta tuntuu, että siellä ei ollut mitään. Paitsi jos siellä olikin jotain. No me nyt näköjään vahingossa ollaan hakemassa tota yhtä stashia tuolta. Ai, täällä on joku vesiputous. Selvä. Herran jumala, minkä ylämään sä vedit just McKenzie. Vitsi, mä oon ylpeisystä. Tässäkö se kätkö on? Hetkinen, mä tulin ihan vahingossa tälle kätkölle. Here it is. Hope nobody needs this anymore. Commando Pipo. Uusi päivä, uudet kujeet, uusi matka kohti vankilaa. Meidän täytyy kiertää tämä vuori. Ollaan käyty nyt luuttaamassa hirveästi kamaa. Ollaan löydetty monta asetta. Ja toi me löydettiin. Ja ei muuta kuin kohti vankilaa. Mikähän on Eetun Ultimate Fail tänään? Niin.
Viimeksi kun mä pelasin, niin mun räjähti granaatti käteen. En tiedä mikä juttu sekin oli. Tää näyttää siltä, että tästä ei pääsis. Mut kartan mukaan pääsee. Aivan, tässä on tää köysi. Tää kaikki meidän energia. Herra jumala, loppuko mulla voimat? Näköjään. Älä tipu. Onks tää vähän liian pitkä piuha sulle kiivetä? Älä, ei kai se nyt oikeesti voi tippua. Pysy vahvana jäbä. Eikö me oikeesti jaksta mennä tätä? Mennäänkö? Joo, okei. Ei sitten. Mennään alas. Se voi tippua. Joo, mä tiedän, että se voi tippua, mutta... Yleensä se on paljon väsyneempi ollut mun mielestä, kun mä oon kiipeillä ja oon käynyt tolleen. Noniin, okei. Okay. Täysin turha kiipeämisyritys. Ruvettiin aukottelemaan niin, että tarttuu kaikki meihin, jotka katsoo tätä videota ja striimiä tällä hetkellä. Okei, anteeksi, mä yritin oikeesti McKenzie. Mä ajattelin, että sä pystyt. Me ollaan juostu niin monta kilometriä, siis sä oot aivan teräskunnossa ollut yleensä, mutta ei sitten. Liikaa vettä painona, se voi hyvin kyllä olla. Annan sellaisen vinkin, että jätä tavarat johonkin säilöön lähelle vankilaa. Ne takavarikoidaan, jos annat olla inventorissa. Toi vinkki on, se on vähän liian hyvä toi vinkki. Koska mä en olisi todennäköisesti tehnyt noin, että mä olisin jättänyt jemmaan. Kyllä se mulla on käynyt mielessä, mutta... Nyt kun siitä puhuttiin tolleen noin, niin se ehkä auttaa mua vähän liikaa. Mut hyvä tietää. Me jätetään ne jemmaan jonnekin. Se on paha spoileri, mutta... Mennään sille. Sano mulle, että toi susi jumakauta, se tulee varmaan kiipeämään meidän... Se tulee pääsemään tänne jotenkin. Noniin. Ihan kasuaalisti tuun tätä vuorta alas kuin. Mä just sain kirjaimellisesti kaikki vaivat tosta. Onneksi on näitä siteitä, mitä tehtiin. Onneksi meillä on näitä siteitä, mitä me tehtiin. Siis ihan kaikki. Mun elimistöstä meni just mäsäks. Onneksi meillä on näitä antibiootteja. Nää on kuin särkylääkkeitä. Okei, no nyt on kylmäkin. Juman kautta, miten tää oli näin vaikeeta? Tää vuori oli jostain syystä ylitse pääsemätön mulle. Mulla nyt tuntuu, että me ollaan oltu tällä paluumatkalla tänne vankilaan jo vuosia. Tää on ihan älytöntä. Dropataan meidän kamat jonnekin jemmaan. Siellähän niitä rakennuksia oli ja niissä oli jotain. Ja siellä oli myös niitä lokkereita, mitä me saadaan auki niillä avaimilla, mitä me ollaan löydetty. Kuulemma Long Dark Netflix-sarja tulossa päänäyttelijänä meidän Ettu. En tiedä, oliko toi vielä salaisuus vai tuliko paljastettua kaikille. Se olisi hienoa olla kyllä Long Dark-sarjassa. Hypotermian vaara incoming. Hypotermian vaara. No, se on onneksi vain vaara. Vielä ei ole hypotermia. Siellä on hirpeura. Sama asia. Molemmilla on sarvet. Kylläpäs tää näyttää nyt erilaiset kuin silloin kun me lähdettiin. Silloin oli hirveä sumu. Nyt me vähän nähdään tätä. Tätä oli tosiaan Supermax-vankila. Ja siltä se kyllä vähän näyttääkin. Täällä on pääovi, mistä me päästään ineen. Tuossa taas nyt vielä viimeiset metrit, McKenzie. Sä pystyt siihen, me ollaan tiputtu just vuorelta ja me parannettiin itsemme instana antibiooteilla. Let's go. Okei. Tännehän pystyisi jättää jotain, mutta ehkä mietitään ne tuonne vähän myöhemmin. Juodaas ja syödääs nyt nopsaan. Mieluummin varmaan hyvin ruokittuna mennään takas tonne. Ei tiedä milloin me saadaan safkaa. Tähänkö ne kamat olisi hyvä jättää? Piilota esineesi pois vankien näkyvistä, jotta he eivät takavarikoi niitä. Okei, tää peli sanoi sen itekin. Eli se ei ollut mikään spoili. Tai siis mikään liiallinen helppi. Okei. Okei. Vaikka mä oon näköjään kantanut tuota yhtä hiiltä uskollisesti messissä. Otetaan se pois tuolta ja tiputetaan se maa. Vieks ne siis multa aivan kaiken? Shit. Tää kaappi on ihan liian pieni. Paitsi et oliko. Kyllä ne vaan sinne meni. Puoli litraa pitää olla aina vettä mukana. Eiks mä ottanut sitä? Mihin ne mun vedet meni? Totta, tossa näkyy milloin toi on täynnä. Hyvä huomio. Mun vesi vaan hävis. Ilmeisesti vaatteetkin on lähössä. No,
jätetään kaikki. Musta tuntuu, että se on parempi niin. Tai siis, joo. Jätetään kaikkea vaan päälle yhdet, esim. Paidat ja noin. Takkiin mulla ei oo tossa. Lukkokaappiin kyllä mahtuu tätä tavaraa. Sitten me dropataan sakelin hiili. Edelleen ihmetyttää se vesi. Mihin se mun vesi meni? Mä olin siirtävinäni niin sen saakelin veden johonkin. Need to find a place to rest. Yes, me too. Mä juon ton sitten. Mun vesi on nyt mennyt. Nyt mennään takas. Hello. Mä lähdin vähän erinäköisenä, mä tuun vähän erinäköisenä, tai niin. Mä tuun erinäköisenä, kun mä lähdin. Onpas kevyttä nyt juosta, kun ei oo kamaa. Wow. Shit. Hei, mä selvin mistä vaan. You made it. I made it. I guess you're tougher than you look. I found stuff to help the warden. Medical supplies. Koitetaan näiden luottamus. You better get in there to see him. He doesn't look too good. No varmasti mä oon ollut joku 4 päivää reissu. You gotta let me frisk you. Mattis would have my balls if I let you sneak a knife in here. Pat down.